Moi kaikille, mä olen Sanni ja sä oot taas löytänyt tiesi tänne Arjen varalle kanavalle. Tänään meillä on videon aiheena 15 plus 2 taitoa, jota arjessa voit tarvita ja josta on sulle hyötyä. Tänään on 7. päivä helmikuuta, jos katsot tätä tänä päivänä, kun tämä video tulee julkaistuksi. Ja tämä 7. helmikuuta, eli 7.2. on tällainen kansallinen varautumispäivä. Ja Suomen pelastusalan keskusjärjestön eli SPEKin tämän vuoden, eli 2026 vuoden teema varautumisen suhteen on, että varautuminen on myös taitoa. Ja sehän on ihan totta, ei se riitä, että meillä on välineitä ja ruokatarpeita ja muuta, mutta jos meillä ei taitoa ole, niin niistä välineistä ei ole hirveästi hyötyä. Mä keräsin tämmöisen oman listan, jota mä ajattelin, että jaotellaan ne vähän tämmöisiin osioihin. Ensin mulla tulee tässä 5 perustaitoa ihan kaikkien osaamiseen, äärimmäisen hyödyllisiä. Sen jälkeen katsotaan 5 taitoa, jotka pitää nälän loitolla myös poikkeusolosuhteissa. Ja sitten tulee 5 taitoa, jotka jos otat haltuun, niin saat vähemmän riippuvainen muista. Ja sitten mulla on vielä 2 bonustaitoa näiden lisäksi, jotka voi tulla yllättäen tarpeeseen. Eli kun katsot videon loppuun asti, niin saat sitten sellaisen kuvan, että mitä mun päässä liikkuu tällaisten aiheiden ympärillä. Jos jossain vaiheessa huomaat, että hei, että nyt puuttuu tältä listalta joku tosi olennainen taito, mikä sun mielestä olisi hyvä osata, niin laita hei niistä sitten tonne kommentteihin tieto. Niin jaetaan sitten keskenämme ajatuksia ja ideoita. Ja tämähän ei todellakaan ole mikään tällainen kaiken kattava lista, vaan tässä tulee ideoita sitten itse kullekin. Eli jos näistä taidoista joku on sellainen, missä sä et ole vielä kuullutkaan tai et ole tullut ajatelleeksi, että hei, mähän voisin opetella tämmöistä, niin nappaa talteen. Ja näissä on myös sellaisia aika arkisia asioita, mitä me ei tulla ajatelleeksi, että niitä taitoja syventämällä me voidaan myös lisätä sitten sitä meidän varautumisen tasoa. Nämä kaikki taidot, mitä mä tällä videolla kerron teille, niin ne on sellaisia, että jo ihan alkeistason osaamisesta on hyötyä sulle arjessa. Ja ne auttaa erilaisissa haastavissakin tilanteissa. Mutta se, että mitä pidemmälle sä lisäät sun osaamista ja tietoa ja ymmärrystä näiden taitojen osalta ja harjoitat niitä kädentaitoja, ja tällaisia, että tulee toistoa ja kokeilet erilaisia vaihtoehtoja, niin mitä pidemmälle sä viet sen taidon opettelun, niin sitä moninaisemmissa tilanteissa siitä on sulle hyötyä. Eli se, että jos et osaa vielä yhtään, opettele alkeita, kokeile, että edes vähän sulla on jonkunlaista ajatusta siitä, minkälainen se taito on. Mutta jos sulla on jo alkeet hallussa, niin lähde syventämään tänä vuonna vähintään yhtä näistä taidoista. Mutta sä voit ottaa vaikka tavoitteeksi, että otat joka kuukaudelle oman taidon, mihin vähän keskityt. Ja vuoden jälkeen sulla on 12 taitoa jo syvennettynä edes jonkunlaiselle tasolle. Kerro mulle sitten vaikka tuonne kommentteihin, että mitkä olisi sun semmoset, mitä sä haluat tänä vuonna miettiä näistä taidoista. No, nämä 5 perustaitoa, mitä kaikkien pitäisi mun mielestä opetella, on sellaisia, mitkä tuskin tulee kovin monelle yllätyksenä, mutta käydään kuitenkin läpi. Eli ensiaputaidot. Ihan jo siitä, että osaat sitoa vertavuotavan haavan tai tukea nyrjähtäneen nilkan, aina sitten sinne elvytykseen tai hukkuneen henkilön tai veden varaan joutuneen henkilön pelastamisen ja muun tällaisen. Kaikki erilaiset ensiaputaidot, ne lisää meidän tällaista henkistä kanttia, sitä, että me ymmärretään, että me pystytään vaikeissakin tilanteissa auttamaan itseämme ja toisiamme. Niin se luo meille turvaa ja sellaista kykeneväisyyden tunnetta erilaisissa tilanteissa. Ja oikeasti sillä voi olla hengenpelastava merkitys. Tai se, että esimerkiksi osaat huolehtia haavanhoidosta, jos sinulle tulee haava, niin kotona osaat hoitaa sitä sitten jatkossa, niin estää sen, että sinulla ei välttämättä tulehdu se haava ja et joudu syömään antibioottikuuria tai saa vaikkapa verenmyrkytystä ja joudu sairaalaan. Eli
näillä perusasioilla on myös kauaskantoisia tällaisia vaikutuksia. Eli opettele ensiaputaitoja edes auttavasti, mutta jos yhtään kiinnostaa, niin syvennä osaamistasi niiden suhteen. Voit pelastaa itsesi tai kaveri tai vaikka tuntemattoman. No ensisammutustaidot on toinen ihan perustaito, mistä puhuttiinkin jo aikaisemmalla videolla, mutta ne on sellainen, että niitä oikeasti kannattaa harjoittaa. Ja tässä taas se, että voit pelastaa jopa kaverin tai tuntemattoman hengen, jos osaat tehdä tämän oikein. Mutta eipä oikeastaan sen syvemmin siitä. Sitten 3. perustaito, mikä ehkä nykymaailmassa alkaa olla vähän sellaista katoavaa luonnonvaraa tietyillä alueilla tai ikäluokilla. Eli ruuanlaitto ihan normaaliolosuhteissa. Käsi pystyyn virheen merkiksi. Itsekään en ole mikään loistokokki, mutta onneksi rakas puoliso meillä on se, joka kokkailee ja leipoo enemmän. Mutta henkeni pitimiksi osaan tehdä ruokaa. Et ei se ehkä sitä kaikkein maukkainta ole, mutta pystyn kuitenkin tekemään hyvää ruokaa siinä mielessä, että siinä on ravintoarvoa ja muuta. Mutta tämä on sellainen taito, että jos et osaa oikeasti laittaa ruokaa edes normaaliolosuhteissa, niin sitten poikkeusoloissa tulee olemaan ongelmia. Eli jos et vielä osaa oikein laittaa mitään perusruokia, lähde opettelemaan. Suosittelen lämpimästi. Ja myös sitten tähän niin kuin ruokatalouteenkin liittyen, mutta myös muihin asioihin, niin oman talouden raha-asioiden hallinta. Budjetointi, erilainen suunnittelu muutenkin, hintavertailut, muut tällaiset. Nykyajan perus tällainen taito, joka valitettavasti on myös sellainen, että sitä ei oikein osata. Se nähdään siitä, että nykyään on tosi paljon kaikkia pikavippejä ja osamaksuja ja velkaantuminen lisääntyy. Ja paljon puhutaan siitä, että tulot on pieniä ja kulut on isoja, mutta se, että jos osaat suunnitella talouttasi, niin sitten se velkaantuminenkin on harvinaisempaa. Ja tällainen pieni puskurivaranto ja kaikkea muuta mahdollista, niin ne on semmoisia arjen tärkeitä taitoja. Näihin löytyy paljon hyviä podcasteja ja videoita ja muuta, mutta voidaan näitä myös joskus käsitellä varautumisen kannalta, jos kiinnostaa. Laita ihmeessä kommentteihin tietoa, että jos tämmöinen niin kuin talouden puolen asia kiinnostaisi ja mikä erityisesti sellaisissa aiheissa sua kiinnostaisi varautumisen näkökulmasta. Ja vielä 5. tämmöisiin perusasioihin liittyen vahvasti edelliseen kohtaan on erilaisten palveluiden ja sopimusten kilpailutukset ja sellainen sopimusten hallinnointi omassa elämässä. Eli tiedä, mihin pistät nimesi alle, ymmärrä, mitä sopimuksia teet ja opettele kilpailuttamaan, eli että saat itsellesi parhaat palvelut parhaaseen mahdolliseen hintaan. Ja kuinka usein esimerkiksi on hyvä kilpailuttaa asioita, niin tällaiset taidot auttaa sua siinä sun arjessa eteenpäin, niin että sulla on vahva tunne siitä, että sä hallitset sun arkea, eikä niin, että elämä vaan tapahtuu sulle. Ja siinä on myös rahalliset asiat, mutta siinä on myös erilaiset sitten tällaiset, että tiedät mihin olet sitoutunut ja toisaalta tiedät mihin olet myös oikeutettu erilaisissa tilanteissa. Mutta tässä oli 5 arjen perusasiaa, jota mun mielestä jokaisen tulisi osata ja harjoitella ja syventää. Siirrytään seuraavaksi 5 taitoon, mitkä pitää nälänloitolla myös poikkeusolosuhteissa, mutta aivan normaalissakin arjessa. Ruuanlaitto ilman sähköä. Se on sellainen, mitä ei välttämättä aina siinä omassa arjessa tule ajateltua, että no mitenkäs se sitten kävisi varsinkin pidemmän aikaa, jos joutuisi olemaan ilman sähköä. Hyvin vahvasti tähän liittyy myös tulentekotaidot ja se, että milloin on turvallista käyttää tulta ja milloin täytyisi tehdä ruoka jollain muulla kuin tulella. Eli tällaisiin asioihin kannattaisi lähteä hakemaan sitä tietoa ja taitoa itselle lisää, jos ei se ole tuttu asia. Ja sitten se, että no mistä sitä ruokaa saadaan. Toki purkit kaapissa vie eteenpäin, mutta mistäs niitä purkkeja sinne ehkä sitten voisi saada muualta kuin kaupasta. Niin toinen taito, mistä on hyötyä ihan jokaiselle meistä,
riippumatta siitä, minkälaisissa olosuhteissa asut, niin pystyt luultavasti jotain näistä tekemään. On erilaisten ruokakasvien, hyötykasvien kasvatus sekä luonnon antimien keräily, eli esimerkiksi villivihannekset, marjat ja sienet. Älä kerää luonnosta mitään, mitä et tunnista, eli opettele tunnistamaan vaikka yksi kasvi joka vuosi lisää, yksi marja, yksi sieni. Toki jos pääset jollekin vaikka sieniasiantuntijan pitämälle tunnistuskurssille, niin voit oppia kerralla enemmänkin, mutta yksi per vuosi on ihan hyvä tahti. Ja vaikka yhden kasvin kasvatus per vuosi tai 2 kasvin kasvatus. Tässäkin on monenlaisia tapoja. Toiset haluaa ottaa yhden haltuun kerrallaan ja toiset haluaa kokeilla ihan kaikkea mahdollista kerralla. Se on ihan sinusta kiinni, mitä sinä haluat kokeilla, minkälainen persoona sinä olet, mutta opettele jotain näistä. Kasvata vaikka ikkunalaudalla yrttejä tai jos sulla on maata, niin kasvata perunaa, kurpitsaa, mitä ikinä haluatkaan, niin kaikki se lisää sitä sellaista kokemusta siitä, että ensinnäkin mitä kasvien kasvamiseen tarvitaan, ja jos tulisi hankala tilanne vaikkapa esimerkiksi ruoan tuotantoketjuissa tulisi ongelmia tai toimitusketjuissa ja tulisi kaupoissa hyllyihin tyhjyyttä, niin se, että sinä tiedät, että sinä osaat jotain kasvattaa tai sinä löydät luonnosta jotain syötävää, niin kaikki nämä auttaa sinua ihan siinä sinun arjessa eteenpäin, olipa kyse sitten tällaisesta tuotannon poikkeusolosuhteista tai muista isommista probleemista täällä maailman menossa. No, kun sä olet kerännyt sieltä luonnosta niitä asioita, niin niillehän pitäisi tehdä jotain. Tai kun sä olet kasvattanut siinä puutarhassa jonkun aivan upean määrän kesäkurpitsaa tai mitä tahansa, niin 3. taito, mikä liittyy näihin ruoka-asioihin, on erilaiset säilöntämenetelmät, kuivaus, niin kuin purkkisäilöntä, mehustus, fermentointi, erilaisia tapoja, eri asioita säilöä. Pakastaminen ja jääkaapissa säilyttäminen tai kellarissa säilyttäminen, kaikki auttaa eteenpäin. Ja riippuen eri kasveista tai marjoista, niin erilaiset tavat on parempia toisille kuin toiset. Eli myös erilaiset ravintoarvojen säilyvyydet vaihtelee eri säilöntätavoilla ja myös esimerkiksi vaikka fermentoinnilla voidaan taas luoda sitten aivan uudenlaisia tuotteita siinä mielessä, että siellä tällaiset hyvät mikrobit pääsee töihin. Eli mitä syvemmälle sinne kaninkoloon uppoat, niin sitä enemmän taas sitten tämä niinku ruoan ravitsemuksellinen laatu tai ruokatarvikkeiden ravitsemuksellinen laatu paranee, mitä enemmän opettelet asioita. Mutta alkeetkin auttaa eteenpäin. Sitten toinen, mikä on tämmöinen kädentaito oikeastaan ja ymmärryksenkin taito, niin leivonta. Ihan arkinen tällainen penninvenytysleivonta, se, että vaikkapa leipä on nykyään aika kallista kaupassa, niin se, että jos leivot itse leipää, niin se tulee huomattavasti edullisemmaksi. Ja jos haluat tehdä jotain vähän erikoisempia, niin itse tekemällä saat just semmoista, kun haluat tai sattuu tulemaan, riippuen taidoista. Mutta leipomisessa sä näet sun kädenjäljen heti ja voit kokeilla erilaisia vaihtoehtoja. Ja leipomistakin voi tehdä ihan sähköuunissa tai sitten siinä puisessa leivin uunissa tai muuten. On tosi hyvä opetella sitten niitä erilaisia tapoja sille leipomiselle. Ja leipomiseen liittyen taas sitten vähän erilaiselta kantilta ajatellen hapanjuurileivonta on äärimmäisen hyvä taito. Jos ajatellaan vaikka, että olisi vähän pidemmän aikaa ongelmia vaikka jossain tuotantoketjuissa tai toimitusketjuissa kaupan alalla, hapanjuuren avulla saadaan tehtyä leipää täysin ilman hiivaa. Eli se lisää taas sitten sinun omavaraisuusastetta myös leipomisessa, jos sinä et tarvitse varsinaista leivontahiivaa, vaan opettelet käyttämään hapanjuurta. Ja hapanjuurileipä esimerkiksi on tiettyjen tahojen mukaan terveellisempää ja moni kokee sen vatsaystävällisemmäksi kuin mitä sitten taas hiivalla tehty leipä. Eli tässäkin on tällaisia monenlaisia puolia, että voit pitää itsestäsi myös huolta siinä omassa arjessa, kun mietit, mitä siihen
omaan ruokavalioon kuuluu. 5. taito, tai oikeastaan tämä on tämmöinen taitorypäs liittyen ruokaan, on se, että sinun täytyy opetella jonkunlainen tapa, millä sinä hankit itsellesi jotain tällaista eläinperäistä ruokaa, ellet ole täysin kasvissyöjä. Niin se, että jos tulee hankala tilanne arjessa, poikkeusoloja tai muuta, tai haluat muuten vaan vaikkapa taloudellisista syistä miettiä näitä asioita, niin metsästys ja kalastus. Hyvin perinteisiä suomalaisia taitoja, mutta ne alkaa myös olla katoavaa kansanperinnettä tietyillä alueilla ja tietyissä ikäryhmissä, mutta musta on aivan ihanaa, että nuoretkin edelleen ainakin jonkun verran viihtyvät luonnossa ja tykkäävät näistä asioista ja haluavat opetella näitä. Taas jälleen kerran alkeet auttaa sinua eteenpäin. Ei tarvitse heti olla vaikkapa metsästäjätutkintoa lähtemässä suorittamaan, mutta se, että ole vaikka yhteydessä paikalliseen metsästysseuraan, jos sinua sellainen kiinnostaa, että pääsisitkö mukaan tutustumaan ja opettelemaan. Ja jos et itse metsälle, mutta haluaisit oppia vaikka lihan leikkausta ja saaliin käsittelyä ensin, kokeilla, että onko se jotain sellaista, mitä pystyisit tekemään, niin se auttaa eteenpäin. Tai kalastus, se, että ei pelkästään se, että saat sieltä kalaa ylös sieltä järvestä tai joesta tai merestä, niin sinun täytyy opetella myös se saaliin käsittely, että saat siitä sitten syötävää tavaraa itsellesi. Niin nämäkin kaikki taidot on sellaisia, että aika monen asiaan löytyy YouTube-video, mitä tutkia, mutta jos sä löydät jonkun konkarin, joka sua opastaa, niin sä pääset paljon helpommin eteenpäin tässä asiassa. Sen jälkeen, kun sä olet saanut sitä saalista ja sä olet käsitellyt sen, niin sitten taas pitäisi osata laittaa siitä sitä ruokaa. Tai säilöä se kala tai liha. Ja mahdollisesti hyödyntää siitä myös muut osat kuin ne lihat tai kalan liha. Niin tässä on paljon sellaisia taitoja, mitä tähän ryppääseen kuuluu. Toki ymmärrän, jos et halua metsästää, etkä halua sitä kautta lihaa hankkia, mutta mietin vaikka, että voisitko kalastaa. Mutta se, että metsästämälläkin hankittu liha, se on yksi eettisimmistä ja puhtaimmista tavoista syödä lihaa. Niin tämäkin on yksi pointti, mitä kannattaa miettiä, että jos sinulla on joku eettinen syy siihen, miksi et yleensä lihaa tykkää syödä, niin on hyvä miettiä valmiiksi, että jos nyt oikein tulee hankala paikka arjessa, niin olisiko kuitenkin se riistaliha sitten sellainen, mitä söisit. Tai vaikkapa, jos et itse syö, mutta perheenjäsenet syö lihaa, niin sitten, että perheessä olisi joku, joka sitä ruokaa pöytään tai lihan muodossa sitten saisi hankittua. Ja toki kaikkiin näihin edellä mainittuihin liittyy paljon sellaista sivuosaamista, eli täytyy osata hankkia ja huoltaa erilaisia välineitä. Ruoanlaittoon tarvitaan erilaisia välineitä riippuen siitä, minkälaisissa ympäristöissä toimit, ja säilöntään tarvii erilaisia välineitä, ja kasvatukseen tarvii vaikka ja mitä, ja metsästykseen ja kalastukseenkin tarvii tarvikkeita. Eli kaikkien näiden sivutuotteena myös se, että osaat suunnitella näitä asioita ja huolehtia tarvittavista välineistä. Paljon asioita. Sitten vielä 5 taitoa, joiden avulla olet vähemmän riippuvainen muista. Ihan normaalissa arjessa, mutta sitten erityisesti voisi sanoa, että poikkeusoloissa. Ensimmäisenä tämmöinen hyvinkin arkinen asia, vaatteiden huolto ja korjaus. Eli se, että osaat pyykätä vaatteet asianmukaisesti, riippuen siitä materiaalista, mistä se vaate on tehty. Tai jos siihen tulee jonkunlainen vika, vaikkapa reikä, niin osaat sen paikata sopivalla tavalla. Tai ommella napin kiinni, jos sellainen irtoaa tai muuta vastaavaa. Hyvin pieniä asioita, mutta jos et itse osaa sitä tehdä, niin tarvitset jonkun toisen sen tekemään, tai sitten joudut heittämään sen vaatteen roskiin ja hankkimaan sen tilalle uuden. Ja nykyisessä tämmöisessä niin kuin kiertotaloutta suosivassa kulttuurissa, niin kaikki tämmöinen korjaaminen ja itse tekeminen, niin sehän on mainio asia, ja kyllä se nyt oikeasti, meillä on aika paljon tavaraa, mitä voidaan hyödyntää, kun muistetaan vaan huoltaa niitä ja korjata tarpeen vaatiessa. No sitten
erilaisten mekaanisten laitteiden huolto ja korjaus. Eli jos sulla on joku väline, sanotaan vaikka polkupyörä tai auto tai mopo tai mikä vaan, niin se, että jos sä itse osaat sitä huoltaa ja korjata, niin silloin sä et ole niin riippuvainen muista ihmisistä. Ja silloin sun laitteet myös pysyy paljon paremmassa kunnossa pidemmän aikaa ja tulee vähemmän vikoja, joiden korjaaminen taas on kallista ja et välttämättä pysty itse niitä vikoja korjaamaan, vaan tarvit siihen jonkun muun. Jos et osaa näitä asioita, niin etsi taas joku ihminen, joka voi sulle niistä neuvoa tai googleta, katso YouTube-videoita. Monista asioista nykyään löytyy netistä ohjeita. Mutta edes sellainen perusymmärrys asioista, mitkä liittyy just siihen, mitä sinun arjessa on. Että jos sulla ei ole autoa, niin periaatteessa turhaa tällä hetkellä sinun on opetella auton huoltotaitoja. Mutta jos sulla on polkupyörä, opettele huoltamaan polkupyörä itse. Auttaa paljon. No sitten erilaisten käyttöesineiden huoltaminen ja korjaaminen. Tai sen tunnistaminen, että kohta alkaa tarvita tähän vaihtoa, jos siihen ei varsinaisesti, jos ei sitä pysty korjaamaan, vaan se täytyy sitten vaihtaa, kun se tulee tiensä päähän. Niin näihin asioihin valmistautuminen on yksi arkinen taito. Eli sulla voi olla vaikka joku keittiöväline, joka kuluu ja sitten lopulta se on niin sellainen, että sä et enää viitsi käyttää sitä. Vaikka joku keittiölasta ruoan laittoon. Sitten kun se alkaa olla tiensä päässä, niin valmistaudut siihen, että hankit jostain sille seuraajan. Teetkö sen itse vai ostatko sen kaupasta? Mitä teet sille vanhalle? Poltatko sen vai askarteletko siitä jotakin muuta? Niin erilaisten tällaisten asioiden miettiminen, ettei heitetä mitään hukkaan. No tästä päästään aasinsillalla sitten taitoon numero 4 tässä kategoriassa, eli kaikenlaiset käsityötaidot. Me suomalaiset ollaan perinteisesti aika käsityöorientoituneita, mutta joillakin voi olla koulusta, käsityötunneilta tai puutyö- tai teknisen työn tunneilta traumoja opettajien jäljiltä, mutta toisilla taas voi olla aivan ihania opettajia ollut. Toisilla voi olla, että on lapsesta asti jo oppinut asioita omien vanhempien tai isovanhempien kautta. Toisilla taas ei välttämättä ole tällaista onnekkuutta, että olisi sattunut sukuun käsityöihmisiä. Me ollaan erilaisilla taustoilla, mutta kuka tahansa meistä voi opetella käsityötaitoja. Toiset meistä hahmottaa asioita eri tavalla, osa on oikeakätisiä, osa vasenkätisiä, mutta ihan jokainen meistä pystyy opettelemaan näitä. Ja jos sä et vielä osaa, mutta sua kiinnostaa, niin tutustu siihen, mikä tuntuu helpoimmalta lähteä aloittaa. Ja sitten vie siitä eteenpäin. Sillä ei mitään väliä, ootko sä kiinnostunut neulomisesta, virkkaamisesta, ompelusta, metallitöistä, puutöistä, punonnasta, nahkatöistä, erilaisista asioista. Kaikki ne on arvokkaita. Ja varsinkin jos sulla on omassa arjessa jotain sellaista, mihin sä voit sitoa sen taidon opettelun, niin yleensä silloin se on helpompaa ja nopeampaa. Mutta kaikki nämä on sellaisia, mistä on hyötyä erilaisissa tilanteissa. Mutta se, että käsityötekeminen, käsitöiden harrastaminen, se on sellainen asia, mikä auttaa myös meidän mielenterveyteen. Vaikka joskus se voi turhauttaa ja varsinkin jos joku epäonnistuu ja joudut aloittaa alusta, niin joo, toki se turhauttaa, mutta se myös kasvattaa sitten sitä henkistä puolta, että no, ei voi mitään, uudestaan vaan alkuun ja näin. Mutta myös se, että se on ihan tutkittu, että vaikkapa neulominen voi alentaa sun verenpainetta ja olla vähän se meditatiivinen asia ja näin, niin tämmöistä hyvinvointia voi löytyä yllättävistä asioista. Toki bonuksena on se, että on erittäin hyödyllisiä tarvikkeita sitten sieltä lopputuloksena mahdollista saada ja hyvinkin uniikkeja asioita. Ja toki jos oikein innostut, niin mikset vois tehdä siitä käsityöstä myös itsellesi jotakin sivutulon lähdettä tai vaikkapa päätulon lähdettä. Eli kyllä näillä voi myös sitten saada itselleen vähän tuosta rahallistakin apua siihen arkeen. Siinä oli ne 15 erilaista. Ei ollutkaan, anteeksi, vielä yksi jäi. 5 tästä kokonaisuudesta. Eli taidoista, jotka vähentää riippuvaisuutta muihin.
rakentamistaidot. Sekin on semmoinen aika katoava asia. Ennen on opittu jo siinä, kun isät ja vaarit ja mummot ja sedät ja tädit on yhdessä rakentaneet taloja tai pihalle jotakin lisärakennuksia, niin lapset on oppinut siinä sivussa. Mutta nykyään sekään ei enää ole sellainen niin kuin varma juttu. Mutta jos osaat rakentaa jotain, ihan mitä tahansa, niin se lisää sun omavaraisuusastetta. Ja koskaan ei voi tietää, milloin sattuu tarviimaan jotakin taitoa. Ei sen tarvitse olla välttämättä hieno, mutta jos se ajaa asiansa, pysyy tukevasti kasassa, ei ole vaarallinen, olet tehnyt hyödyllisen asian. Mutta se, että mitä pidemmälle tässäkin viet taidot, niin voit ensinnäkin tehdä itsellesi turvallisia asioita ja hyödyllisiä asioita, rakennelmia, rakennuksia, mitä vaan. Mutta voit myös sillä taidolla auttaa lähimmäisiä tai tehdä esimerkiksi vaikka vaihtokauppaa, jos haluat ajatella, että autat naapuria jossain projektissa, niin naapuri ehkä antaa kiitokseksi sinulle sitten vaikkapa jotain säilykkeitä siitä. Eli aina ei tarvitse ajatella, että siitä tulisi sellainen työn kautta tulonlähde, mutta myös tämmöinen harrastuneisuus voi palkita eri tavoin. Mutta nyt päästään niihin 2 bonustaitoon, mitkä lupasin kertoa, että mitkä voi tulla yllättäen tarpeeseen. Toki nämä on sellaisia, että näitä voi siinä ihan arjessakin tarvita, mutta ehkä ei välttämättä ihan jokainen meistä. Ensimmäisenä on erilaisten solmujen tekeminen. Jos et ole partiolainen tai niin kuin tämmöinen aktiiviretkeilijä tai sitten veneilyä harrastava henkilö, niin epäilen, että solmujen tekeminen ei välttämättä ole kovin laajassa skaalassa semmoinen osaaminen, mitä kovin moni meistä taitaa. Mutta erilaiset solmut, erilaiset lukkiutuvat solmut, helposti avattavat solmut, niitä tarvii erilaisissa tilanteissa ja erilaisille materiaaleille ja erilaisille sidontamateriaaleille tarvii erilaisia solmuja. Näiden ymmärtäminen ja harjoittelu on itse asiassa semmoinen taito, mitä olisi hyvä osata. Ja nämä on loppujen lopuksi aika helppo lähteä opettelemaan jonkun narunpätkän ja netin avulla. Eli lähde hakemaan sieltä edes tällaiset alustavat taidot. Mutta sitten ehkä semmoinen haastavampi kokonaisuus näistä bonustaidoista, suunnistaminen. Rehellisesti sanottuna käsi sydämellä, kuinka moni meistä pärjäisi nykyään kartan ja kompassin kanssa? Ei välttämättä kauhean moni. Mutta suunnistamiseen ei liity pelkästään kartan ja kompassin käyttö, vaan siihen liittyy myös luonnon ja ympäristön havainnointi ja tietämys siitä, kuinka paikantaa itsensä luonnon avulla ja pysyä suunnassa luonnon avulla. Ja sitten myös se, että erilaisten etäisyyksien arviointi silmämääräisesti on osalle meistä tosi hankalaa. Toisille se on tosi helppoa, mutta esimerkiksi minulle on etäisyyksien hahmottaminen haastavaa. Ja se on semmoinen opettelun aihe. Ja sitten myös nykyään tällainen urbaani suunnistaminen, eli kaupunkiympäristössä suunnistaminen, on aika semmoinen tärkeä taito. Jos sä ajattelet, että kuinka usein sä meet jonnekin vieraaseen paikkaan tai puolituttuunkin paikkaan ja sä laitat vaikka Google Mapsista sinne reittiopastuksen, niin se, että jos sulla ei olisikaan tällaisia palveluita käytettävissä, niin kuinka hyvin sä osaisit siellä kaupungissa, siellä ihan sun kotikaupungissa suunnistaa. Jos sä olisit jossain vähän vieraamassa osassa kaupunkia, kaukana kotoa, niin osaisitko sä hahmottaa vaikkapa suorimman reitin kotiin tai turvallisimman reitin kotiin tai semmoisen helpoimman, että jos on erilaisia maaston muotoja tai muuta hankaluutta ja sun on vaikea liikkua, niin sä haluat ehkä löytää tasaisimman reitin kotiin, mutta sitten jos sulla on kiire ja sä oot hyväkuntoinen ja kaikki reitit käy, niin sit sä haluat hahmottaa, että no mikäs tässä on oikeasti se suorin reitti ja näin, niin se, että myös kaupunkisuunnistus on tärkeä taito osata. Erilaiset taidot liittyy hyvin vahvasti toisiinsa. Jonkun verran tässä jo videolla tullut siitä sanottuakin, mutta haluan vielä korostaa, että se, että kun sä opettelet yhden taidon, niin luultavasti siinä sitten käy niin, että sä tulet opettelemaan monta muutakin taitoa mukana. Koska se, että jos sä osaat jonkun yhden
osan siitä ketjusta, mutta et seuraavaa. Tai jos sun perheessä kukaan ei osaa niitä eri vaiheita erilaisille ketjuille, niin sitten se muuttuu hankalammaksi se arki ja tekeminen. Mutta se, että vaikkapa jos ajatellaan just tätä kasvien kasvatusta tai kalastusta, metsästystä, keräilyä, niin se, että jos et sä osaa laittaa sitä ruokaa tai sä et osaa säilöä tai kukaan sun lähipiirissä ei sitä osaa tehdä, niin se sun tekemä alkutyö menee hukkaan. Ja toisaalta sitten kun sä osaat ne, niin se auttaa myös esimerkiksi sun talouden hallinnassa, kun sulla alkaa kertyä sitä sellaista niin kuin itse tuotettua, vaikka säilyttyä ravintoa, niin sitten sun ei tarvitse kaupasta ostaa niin paljon. Niin sieltä taas sitten tulee se suunnitelmallisuus ja raha-asiat mukaan kuvioon. Tai vaikka esimerkiksi sellainen, että sä punot itsellesi korin, sä olet opetellut suunnistamaan, sä lähdet sienimetsään keräilemään niitä sieniä, joita sä tunnistat. No sit siellä käy niin, että sä kompastut ja tuleekin reikä housun polveen ja vertakin vuotaa vähän siitä jalasta, mutta sulla on hyvä ensiapupakki siellä, semmoinen paketti mukana, sä osaat puhdistaa haavan ja sidot sen ja pääset jatkamaan turvallisesti sitä sun sieniretkeä. Ja sit kun sä pääset kotiin, niin sä huolehdit vielä uudelleen siitä sun haavan hoidosta kunnon välineillä siellä kotona ja sen jälkeen sä puhdistat ne sun housut ja korjaat ne sun housut ja pääset taas käyttämään niitä sitten jatkossa. Säilyt ne sun sienet tai teet niistä tosi hyvää sienipastaa vaikka. Tai jos ne oli sellaisia sieniä, mitä sä oletkin kerännyt kasvivärjäystä varten, niin sit sä voit värjätä niillä vaikka lankoja tai kankaita ja tehdä niistä sitten niitä käsitöitä. Eli erilaiset taidot linkittyy toisiinsa ja tää on todella syvä aihe, mihin jokainen meistä voi upota hyvin eri lailla. Ja mua kiinnostaisi tietää, että ajatteletko sä näitä asioita semmoisina mielenkiintoisina arjen piristäjinä varautumisen kannalta, vai ajatteletko sä asioita jo vähän pidemmälle, että entä jos tulisi joku vaikkapa kuukauden mittainen ongelma, vaikkapa ruoan toimitusketjuissa, ja sä haluaisit olla mahdollisimman omavarainen tai riippumaton, niin että sä mietit, että mitä taitoja sä tarvit ja mitä sulla ehkä jo on, mutta kaikista eniten mua kiinnostaa, että mihin näistä taidoista sä haluaisit tarttua tänä vuonna. Niin jaa niitä sun asioita tonne ja kommentteja ja mietteitä tonne tämän videon alle. Ja mä vastailen kyllä sulle siellä niihin. Niin oikein hyvää varautumispäivää kaikille. Ja jos sä katsotte myöhemmin, niin nämä asiat on ihan ajankohtaisia aina. Ja otetaan tämä vuoden 2026 teema varautumisessa, että se on myös taitoa. Niin otetaan se omaksemme ja lähdetään opettelemaan erilaisia taitoja. Ja auta myös muita opettamalla niitä sun taitoja eteenpäin. Se on tosi tärkeää. Ja kerää itsellesi ympärillesi erilaisia taitoja omaavia ihmisiä. Pidä huolta sun lähipiiristä. Ja näillä puheilla viisas varautuu arjen varalle. Hyvää arkea teille kaikille. Nähdään taas seuraavan videon parissa. Moikka!